vedoksia. Eikö? Ei. Ainakaan vielä. Niin, mutta ei kule. On aika hidas kelikin, kun on niin liukas ja märkä. Ui. Toi oli vähän pelottava. Muistat tätä varmasti? En. Se ei ala hirveästi sinne joko. Muistan. Ihan liikaa siihenkin pois. Rupesko pelottaa? Ei. Oli lähinnä ihan siistiä tossa kohdassa. Oho! Mitä sieltä tuli? Tai risukko. Nyt lähdetään sille osuudelle, mitä en muista. No, älä sinne ota.
Aika liukas tuo. Jep. Miltä se tuntui? Ei ollut paha. Siinä lähön jälkeen meni vähän matkaa, niin sit pelotti, mutta ei oikeastaan edes paljon. No hyvä.